Minkä vuoksi suomalaisen partiolaisen kannattaa lähteä partiolaisten maailmanjamboreille? No, joka kesä Suomen partiolaiset järjestää leirimatkoja tämmöisille pienemmille kansallisille jamboreille ja sitten myös muunlaisia leirimatkoja. Mutta joka neljäs vuosi järjestää sitä tämä suuri ja kaunein, eli leirimatka tänne maailmanjamboreille, joka tänä vuonna nyt täällä Japanissa. Ja täytyy sanoa, että on varmaan helpoin tapa kansainvälistyä, ettei me oikein ole mitään muuta paikkaa, missä näkee näin montaa eri kansalaisuutta. Eli täälläkin on 150 eri maasta ihmisiä ja 35 000 ennustetaan tämä lopullinen osallistujamäärä olevan, niin on helpoin tapa nähdä näin paljon eri kulttuureita yhdellä kertaa. Millaiset sääolot täällä on? Siis täällä on aivan todella kuuma. Eli Japani tai tämä leirialokki sijaitsee täällä subtrooppisella vyöhykkeellä, mikä tarkoittaa, että täällä on kuuma ja kostea. Ja samalla lailla kuin talvella Suomessa aina katsotaan pakkasen lisäksi tämä tuulikerroin, eli minkä se todellinen pakkaslukema on, niin täällä sitten katsotaan aina, että lämpötilan lisäksi sitten kosteuskerroin. Eli nyt jos täällä on plus 35 astetta lämmintä, niin mitä täällä varmasti on, niin se tuntuu kuin sen ilmankosteuden lisäksi olisi joku siitä kuin 45 astetta, eli se tuo semmoisen pienen lisän. Eli täällä hikoilee 24/7. Miten suomalaiset on pärjännyt tässä kuumuudessa? Mun mielestä suomalaiset on pärjännyt ihan hyvin, että mun tietoon ei ole tullut, että olisi ollut hirveästi lämpöuupumuksia tai auringonpistoksia. Eli me Suomen joukkueella on tämä hattu, mikä suojaa kyllä tehokkaasti UV-säteililtä ja auringolta, ettei pää pääse palamaan. Ja sen lisäksi ollaan kyllä ainakin mun mielestä hyvin osattu nesteyttää ja juoda sekä vettä että sitten erilaisia urheilujuomia. Ja täytyy myöntää, että en ole itsekään juonut urheilujuomaa yhtä paljon viikon aikana kuin mitä täällä on tullut juotua, että useita litroja päivässä. Täällä on tosi monia kulttuureja, läsnä 150 maata on edustettuna. Miten yhteistyö on sujunut? No, täytyy sanoa, että kun rakennetaan tällainen 35 000 ihmisen kylä vain muutamassa päivässä, ja tosiaan tänne tulee se 35 000 henkeä 150 eri maasta, ja totta kai haasteita on ollut, mutta niitä haasteita on myös semmoisissakin kaupungeissa ja kylissä, missä on asuttu jo satoja vuosia. Eli haasteet on aina, ja niitä on pyritty sitten ratkaisemaan aina yksi kerrallaan, eli on ollut ihan perusongelmia ihan niin kuin vessapaperien logistiikasta niin kuin käsien pesuun ja ruoanjakeluun ja tämmöistä, mikä on totta kai tämmöisessä mittakaavassa niin tosi isoja prosesseja. Mitä sä odotat loppuleiriltä? Loppuleiriltä odotan vielä sitä, että näen vielä niitä omia partiokavereita, mitä on vuosien varrella tullut eri kansalaisista tai eri maista. Ja toivon, että meidän suomalaiset muistaa juoda ja välttyy auringonpistoksilta ja nauttii tästä leiristä. Kiitoksia. Kiitos.